Me olemme kaikki unohtaneet enemmän kuin muistamme. Jos teillä on legenda, niin kertokaa legenda, niin se muuttuu totuudeksi. Jos unohdamme historiamme, niin joudumme sen elämään uudestaan. Voima ilman viisautta tuhoutuu omaan suuruutensa. Historia on suuri verilöyly. Sivilisaatio alkoi silloin, kun ihmiset keksivät valheen mahdit. Siellä, missä on Madonnia, siellä on myös hirviöitä. Olemme kuin kolkatalla, jonne on pystytetty kolme huojuvaa ristiä.